Hei kaikille, lämpimästi tervetuloa tänne Ekomatkaajien Thaimaan matkailtaan. Mun nimi on Maria Ojajärvi ja olen tämän yrityksen omistaja ja en tietenkään yksin tässä pärjää, jonka takia apunani onkin paljon muita Ekomatkaajien ystäviä ja täällä on paikalla Mandi, Katariina ja Anniina, jotka ovat Ekomatkaajien harjoittelijoita tällä hetkellä ja sitten paikalla on Timo, joka kohta kertoo tästä Ekomatkaajien vapaaehtoistyöprojektista ja lisäksi Natalia, joka kertoo, miten hänen yritys voi auttaa Ekomatkaajien asiakkaita Phuketissa. Tässä lyhyesti, ketä meitä on täällä apuna ja teitä kaikkia auttamassa. Ja mä aloitan tästä matkaillan kertomalla ensin ihan lyhyesti Thaimaaseen liittyvistä tärkeistä asioista, mitä tällä hetkellä pitää jokaisen huolehtia, jos matkalle aikoo lähteä. Eli käydään läpi matkustustilannetta Thaimaassa, matkustamiseen tarvittavia asiakirjoja, lasten kanssa matkustaminen ja sitten lyhyesti meidän kohteista ja Timo keskittyy sitten tähän Prathongin merikilpikonnien suojeluprojektiin. Thaimaaseen matkustaminenhan helpottui nyt 1.11. alkaen, eli matkalle voi lähteä karanteenittomasti ja matkustaminen sitten näistä matalan riskin maista. Thaimaahan edellyttää sitä, että matkailijalla tulee olla ensimmäiseksi yöksi maksettu varaus SHA Plus sertifioituun hotelliin tai sitten hotelliin, jonka viranomaiset on valtuuttanut tarjoamaan pidempiaikaista karanteenimajoitusta. Ja tämän kyseisen hotellin tulee järjestää kuljetus lentokentältä asiakkaalle. Koronatesti otetaan hotellilla tai muussa testauspisteessä, jonne hotelli tarvittaessa järjestää kuljetuksen. Ja testituloksia tulee odottaa hotellihuoneessa yön yli tai siihen asti, kunnes saa testituloksen. Ja tämä testi tulee varata ja maksaa ennakkoon. Eli tässä niin kuin lyhyesti näistä asioista. Tässä on verrattu sitten nämä matalan riskin maat, joista Suomi on yksi. Ja matkaa edeltävien 21 vuorokauden aikana ei saa matkustaa Thaimaan viranomaisten määrittämien matalan riskin maiden ulkopuolelle. Matkustajatietolomake, eli tämä Thailand Pass, tulee kaikkien täyttää vähintään 7 arkipäivää ennen matkan alkua. Sitten on rokotustodistus, joka on tietenkin oltava matkalla mukana täydestä rokotussarjasta kaikilta 12 vuotta täyttäneiltä. Mukana on oltava myöskin todistus negatiivisesta RT-PCR-koronatestituloksesta, ja tämä testi pitää tapahtua enintään 72 tuntia ennen matkan alkua. No nyt tässä korostuu hyvin vahvasti tämä matkavakuutus, eli se on todella tärkeä olla, ja sen tulee kattaa vähintään 50 000 dollarin edestä mahdollisia sairaanhoitokuluja Thaimaassa koronataudin osalta. Lisäksi pitää ladata älypuhelimeen thaimaalainen koronavilkkua vastaava Morsana-sovellus, ja matkustajahan sitten itse vastaa siitä, että kaikki tarvittavat dokumentit on paperisena mukana matkalla. Tässä on muutama osoite, mistä saa lisätietoa matkustuksesta. Ja kannattaakin seurata tarkasti tätä tiedotusta, koska tilannehan elää ja voi tulla muutoksia tämän jälkeen, mitä nyt tällä hetkellä puhutaan. Lyhyesti lasten kanssa matkustamisesta, eli alle 12-vuotiaiden matkustajien ei tarvitse olla rokotettuja, mutta heiltäkin vaaditaan tämä sama RT-PCR-testi. Ja toki sitten, jos
testitulos onkin positiivinen, niin sitten siirretään sinne karanteeniin kautta sairaalaan. Ekomatkaillahan on 2 vapaaehtoistyöprojektia Thaimaassa, joissa toinen on Phuket, norsujen suojelukohde, missä autetaan vanhoja kaltoin kohdeltuja naarasnorsuja. Ja toinen kohde on Prathongin merikilpikonnien suojelukohde, joka onkin se monen suosikkikohde Thaimaassa, minne halutaan vuosi toisen jälkeen uudelleen mennä. Toki Phuket on myöskin osoittanut suosionsa ja siellä suosituin kohde meillä on tämä Phuketin 3 päivän vapaaehtoistyö. Sitten omalla ajalla haluaa tutustua tarkemmin tähän Phuketin suojelukohteeseen, niin meidän ekomatkaajien YouTube-kanavalta löytyy hyvä virtuaalimatka tähän kohteeseen liittyen. Jos taas haluaa lisätietoa Prathongin kohteesta, niin Prathongin virtuaalimatka löytyy myöskin ekomatkaajien YouTube-kanavalta. Ja seuraavaksi annankin puheenvuoron Timolle, joka kertoo tästä Prathongin kilpikonnien suojelusta tarkemmin. Ole hyvä, Timo. Kiitos. Näkyykö tämä esitys? Näkyy. Joo, eli mä oon Timo, ja mä kerron tästä Cobratongin kohteesta, missä itsekin on ollut tosiaan vapaaehtoisena ja liittyen vähän tähän tulevaan kauteen kanssa, että mitä siinä on tulevan. Eli kuka on kyseessä, kuka mä oon? Mä oon Timo Tarvus ja 36-vuotias, asun Porvossa tällä hetkellä ja oon koulutukselta liiketalouden tradenomi markkinoinnin pohjalta, mutta sitten taas nyt tällä hetkellä kovasti kiinnostaa noin vastuullisen matkailun koulutukset ja olen miettinyt yliopistoa sitten sen osalta tehdä tuo maisterityö siellä. Vapaaehtoistyöt on alkanut mulla 2017, oli eka reissu ekomatkaajan kautta 2 viikkoa, ihastuin kohteeseen tosi paljon, oli eka kerta koskaan niin kuin soolona ja vielä Aasiassa en ollut koskaan käynyt. Ja oli ihan huippureissu. Ja sitten seuraavana vuonna 2018, kun tein mun tradenomitutkintoa, niin päätin, että itse olisi kiva lähteä työharjoitteluun tänne. Ja sitten otin yhteyttä projektiin. Ja sitten päädyin sinne 8,5 kuukaudeksi. Ja yhteensä 3 kuukautta siellä nyt on ollut. Ja sitten 2019 lähtien olen myös autellut tätä projektia niin kuin etänä. Et tehnyt niille sisältöä noihin somekanaviin ja varankeruvideoita ja kaiken näköistä muuta. Ja tulevalla kaudella nyt tässä joulukuun 6. päivä, niin on lähdössä taas sinne projektiin ja käy vähän muualla eka, mutta sitten tammikuusta tuonne helmikuun loppuun on siellä projektissa. Projektikoordinaattorina ja sitten tämmöisenä niin kuin pitkäaikaisena vapaaehtoisena. Missä tämä Cobratong sijaitsee? Eli täältä löytyy Thaimaan tuommoinen vähän hassun muotoinen maa, ja Bangkok on tuolla niinku ihan keskellä ja rannikolla, ja sitten Phuket löytyy täältä niinku aika etelästä. Ja Cobratong-saari löytyy sitten taas tuosta niinku Phangnaa-provinssista, eli Phuketista vähän 300 kilsaa noin pohjoiseen, ja jos Kaalaki on tuttu, niin siitä vielä ehkä semmoinen tunnin matka tuonne noin Kuraburiin, ja sieltä sitten pääsee veneellä tuonne Cobratongin saarelle. Ja Cobratong saari on 8 neliökilometriä niin kuin kokonaan. Ja se on neljänneksi suurin saari Thaimaassa, aika tuntematon itse asiassa, siitä ei hirveän moni tiedä, enkä itsekään tiennyt. Siellä on 3 kylää. Ja tuolta löytyy tuo projektin lokaatio. Näkyykö nämä pikkukuvakkeet nyt tuossa? Näkyy. Okei. Saisinkohan mennä? No, joo. Laitetaan, antaa niiden olla.
projektin lokaatio on tosiaan tuossa niin kuin rannalla, on semmoisessa Bungalow-resortissa. Ja sitten täältä löytyy Van Lionin kylä pohjoisesta. Sitten Tapajoen niin kuin isoin kylä tällä saarella, missä sitten niin kuin aika moni näistä asukkaista asuu paikallisista. Sitten täällä on tämmöinen Tung Dap-kylä, mikä on aika pieni ja siellä asuu kourallinen ihmisiä. Ja Pak Chok oli aikaisemmin tuossa niemen kärjessä, mutta tsunamin seurauksena se tuhoutui ja sitten siitä tuli tosiaan toi Van Lion, niin kyllä se tehtiin vähän sisämaahan enempi, kun pelättiin sitten taas uusia aaltoja tämän jälkeen. Projektin historia ihan pikkasen kerran tässä näin. Se on perustettu vuonna 1996 ja sen perusti aikoinaan tämmöinen italialainen Monica Aureci, joka on sitten käynyt sen jälkeen tuolla saarella varmaan niin kuin joka vuosi vuodesta 1996 alkaen. Pääfokuksena on suojella noita uhanalaisia merikylpykonnan lajeja, niin kuin tämän projektin kuvaskin on, ja säilyttää myös tämän saaren monimuotoisuus ja tutkia sitä, että siellä on tosiaan lintulajeja, mitä on aina sit, niin kuin kausiluontoisesti tutkitaan, jos on semmoinen, joka on spesifisti niin kuin spesialisoitunut näihin lintuihin. Sitten yhteisön eteen tehdään myös niin kuin töitä ja tuetaan paikallista yhteisöä ja sitten pidetään näitä tämmöisiä konna niin kuin tapaamisia tuolla, eventtejä tuolla resortilla ja valistetaan näitä turisteja kanssa. Sitten siellä on myös koralliriuttaa ja mangrovemetsää, mitä tutkitaan. Päätehtävät tässä projektissa on rantakävelyt aamuisin. Siellä on kolme rantaa yhteensä, mitä kävellään sitten niin kuin, vähän niin kuin vapaaehtoisten mukaan mennään, että mitä on resursseja ja koetetaan etsiä näitä kilpikonnien jälkiä ja myös otetaan ylös tavattuja ihmisiä matkalla ja myös kalastusaluksia merellä, että mitä se vaikuttaa myös sit siihen niin kuin konnien ilmestymiseen, jos niitä ei ole hirveästi ja lasketaan, että paljon niitä kalastusaluksia kausikaudelta tulee. Sitten aina tietysti pesiä valvotaan ja suojellaan aina kuorittumisen asti. Säämittaukset on tämmöinen pieni stationi siellä saarella rannalla ja siellä on sitten lämpömittaria ja mittanauhaa, miten sitten mitataan vuorovesivaihteluita ja tosiaan noita meriveden lämpötilaa ja myös niin kuin ilman lämpötilaa. Sitten on myös yksi aktiviteetti, niin kuin pääpaukuksena on tuolla, niin on tuommoisen kukkulan päältä tarkkaillaan sitten konnien ruokailutottumuksia, miten ne käy siellä sitten niin kuin on tällaisia niin kuin 5-vuotiaita kilpikonnia, jotka ei ole lisääntymisiässä vielä, vaan ne tulee sinne sitten niin kuin enemmänkin niin kuin ruokailemaan. Ja minkälaisia kilpikonnia tuolta löytyy sitten tuolta saarelta, niin kuin pesiviä ja sitten myös ruokailevia lisät löytyy. Liemikilpikonna taisi olla suomeksi, Green Turtle, ja sitten Olive Ridley on yksi sellainen vähän pienempi lajike, ja sitten Leatherback, näitä ei ole näkynyt vuosikausiin, että on todella uhanalainen laji ja näitä enemmän ehkä tuolla Etelä-Amerikan rannikolla sitten esiintyy. Ja sitten ruokailevista niin kuin sieltä kukkulalta niin näkee näitä Hawksbill-kilpikonnia, jotka sitten niin kuin näitä 5-vuotiaita suurin piirtein, jotka sitten tulee sinne sieltä niitä sitä merilevää nauttimaan. Ja tässä on vähän muutama kuva sitten, minkälaista toi rantakävely on, eli tuossa niin kuin kävellään ja sitten kiikarella katsotaan horisonttia ja kilpikonnan jäljet sitten näyttää tuolta ja sitten niitä mittaillaan siellä. Säämittausasema on ton näköinen ja sitten tosiaan sieltä sitten vedetään tämmöisellä mittanauhalla kasvustosta tuonne, mihin aallot on lyönyt ja sitten katsotaan sitä, että miten ne vuorovesivaihtelut on vaikuttanut sitten. Ja niitä otetaan ylös Hornbillin kukkulalta, niin on myös tämmöinen tarkkailualue, tämmöistä pientä merialuetta tuolla tutkitaan, ja sitten niitä konnia nähdään tosiaan, kun ne sukeltaa ja tulee sitten pintaan, ja niitä otetaan sitten ylös niitä havaintoja. Projektin tukikohta on tosiaan tuossa niinku rannalla tuommoinen Horizon Eco Resort, ja majoittaa tämmöinen Lori italialainen kanssa, ja niillä on pitkä ystävyyssuhde sen Monikan kanssa, ja myös tämä pitkäaikainen yhteistyö on jatkunut myös tämän projektin välillä.
majoitutaan tämmöisissä bungalovissa, eli tuolla on tämmöinen niin kuin sänky ja sitten pieni kylpyhuone kanssa, ja tosi siisti, tosi niin kuin viihtyisä, ja itse tykkäsin tosi paljon niin kuin majoittua tuommoisessa. Sitten toi beach bar on tuommoinen tosi viihtyisä, siellä on niin kuin riippukeinua, ja auringonlaskut on tosi makeita tuolta rannalta, et pääsee kyllä sitten niin kuin viettämään, siellä on vapaa-aikaakin tosi paljon, ja pääsee sitten tosiaan niin kuin chillaamaankin vähän, ja snorklailla ja kajakoimaan. Ruokailuista. Siellä tosiaan niin kuin lähtee vapaaehtoiseksi, niin sisältyy noi ateriat tuohon hintaan, ja tosiaan ruoka on todella hyvää. Ja tosiaan niin kuin aamiainen syödään vähän miten mitenkin, sitten niin kuin kerkee niiden aktiviteettien 6 ja 9 välillä, ja jos joku on kävelemässä rantaa pitkin ja joku on sitten tuolla kukkulalla, niin sitten taitaa syödä vähän eri aikaa, mutta lounas illallinen syödään yhdessä, ja tuossa on niin kuin yksi kuva, missä sitten nautitaan tuossa. Tuossa sitten resortit, että toi on niin kuin kivaa hetkeä kanssa tutustua muihin ihmisiin tuossa samalla. Kerran viikossa käydään myös jolla vaan Lajonkylässä, siellä on semmoinen paikallinen tairouva, joka sitten kokkailee myös kaikennäköistä semmoista paikallista ja omilla resepteillä, että se on tosi hyvä. Ja sitten muita taskeja tuolla projektissa on kanssa, ja käydään veneellä tuolla Koraa-saarella, se on siinä vieressä. Se on vähän semmoinen viidakkomaisempi, että Kobra Tongo on enemmän semmoinen savannipitoisempi saari. Ja Lattea ja Koraa on sitten taas vähän semmoinen niin kuin mäkisempi, ja siellä on, näyttää vähän enemmän semmoiselta Jurassic Park-saarelta. Siellä käydään sitten kanssa, ja se ranta on tosi kiva. Sinne voi niin kuin hypätä siitä veneestä, ja tosiaan sitten kävellään se, ja katsotaan, että onko siellä mitään konnien jälkeen, ja raportoidaan sitten, sit, kun mennään takaisin veneeseen uidaan, niin on äärimmäisen kiva. Tämä tehdään kerran viikossa suurin piirtein. Sitten on näitä rantojen siivouksia. Siellähän on tosi paljon niin kuin roskaa, ja toi yksi pitkä ranta, mitä kävellään niin kuin suurimmaksi osaksi aamuisin, niin siellä on tosi paljon roskaa, ja sitten käydään ainakin vähintään kerran viikossa siivoamassa. Ja saan myös niillä aamukävelyillä myös itsekin keräillä sieltä ja ottaa pussin mukaan ja keräillä roskia. Että se on sallittua ja toivottavaakin, ja saatetaan myös, jos on vähän resursseja tuossa niin kuin tulevalla kaudella, niin tehdään myös tämmöistä niin kuin jätetutkimusta, tehdään semmoinen alue ja sitten siitä kerätään kaikki jokainen niin kuin roskan palanen, ja katsotaan minkälaisia muovipaloja ja mikromuoveja ja muita siinä on, ja kaikki kirjataan sitten ylös. Lorin siellä resortilla on sitten tämmöinen kiva taulukko kanssa, mistä näkee, että miten kauan kaikki niin kuin tämmöiset niin kuin roskat, ja jos niitä heitetään mereen ja maahan, niin kauan ne kestää maatua, ja noilla on niin kuin lasipullot esimerkiksi hyvin, hyvin niin kuin pitkään, että kestää niin kuin ikuisuus, ja tosiaan niin kuin, kyllä noilla on niin kuin pitkä aika, ja vaikutus on iso, ja ne vaikuttaa sitten näihin meren eläviin myös. Vapaa-ajan aktiviteetteja on paljon tuolla, ja siellä resortilla on näitä kajakkeja voi lähteä sitten tuonne joko tuonne näkyvälle saarelle kajakoimaan, tai sitten voi lähteä tuonne mangrovemetsänjoelle kanssa nousuveden aikaan kajakoimaan. Sitten siellä on myös tuollainen taihieronta paikka. Ei voi tietysti niin kuin luvata, että nyt kun on koronan jälkeistä aikaa, että se on auki, mutta ainakin aikaisemmin on ollut, ja siinä pystyy sitten niin kuin ottamaan tämmöisen paikallisen hieronnan myös, mikä on erittäin rentouttavaa. Sitten joogasalonkin pitäisi olla auki, ainakin kuulin, että tämä vanha joogaopettaja, joka on käynyt nyt useamman vuoden siellä, niin on menossa sinne, ja riippumatossa chillailu ja sitten snorklailu, niin on aika. Siellä on kaikennäköistä eliöä ja lionfishista ja kilpikonniakin voi nähdä ja haitakin voi nähdä siellä, riuttahaita siellä paikallisella riutalla. Eläimiä on kaikennäköisiä, on näitä Etelä-Kaakkois-Aasian makakeja ja sitten kekkoa löytyy, sitten nemokaloja löytyy myös sieltä niin kuin riutalta, ja ravut on äärimmäisen yleinen näky, kun kävelee siellä rantoja pitkin, noin hauskoja veijareita. Vähän isompia hämppiksiäkin saattaa olla, mutta noi on aika harmittomia, ja se elelee siellä katorajassa yleensä itsekseen. Sammakoita on eri lajeja, ja sitten rukoli ja sirkka on yksi mun lempihyönteisistä, ja myös näitä erilaisia käärmeitä, mutta noin käärmeet on harmittomia siellä, että niitä ei kannata kyllä millään tavalla niin kuin pelkää.
mitä siellä tehdään sitten paikallisen yhteisön hyväksi, ja koitetaan myös tälläkin kaudella, että jos tulevalla kaudella, että jos se lastenpäivä järjestetään, niin tosiaan pakkaillaan ihmisten lahjoittamia, ja sitten jos meillä on niinku varoja, niin hankitaan tuonne noita erilaisia lahjatarvikkeita, ja sitten niitä pakkaillaan ja viedään sitten ne lastenpäivälle, että siellä on tuommoinen vuosittainen lastenpäivä tuolla paikallisessa kylässä, ja lapset on innoissaan, sit kun ne saa kaiken näköistä värityskirjaa ja muuta sinne. Ja se on myös hyvä tapa myös osallistaa niitä ja piirellä kaiken näköisiä kilpikonneja ja tehdä esimerkiksi roskistakin kaiken näköisiä taideteoksia, että niitä pystyy hyödyntämään kanssa. Sitten meillä on siellä Vaalaajan kylässä on myös tämä tairouva, joka sitten kerran viikossa käydään hänen luona. Hän on erittäin sympaattinen rouva. Ja sitten tuossa on tällainen kanadalainen Barry, joka istuu tuolla vasemmassa pöydän päässä sen rouvan vieressä, ja sitten se on asunut kanssa tuolla saarella yli 10 vuotta, ja hän tekee meriruohatutkimusta, että hänen kanssaan pääsee kanssa niin kuin katsomaan, että miten tämä meriruohatutkimus on aika mielenkiintoista. Ja sitten tosiaan pääsee myös kokkauskursseille kanssa, että tämä rouva on kova opettamaan, jos tekee näitä kookospalloja, nämä paikallinen makea herkku, ja on mielenkiintoista kyllä. On kova niin kuin kuri siinä kanssa, että jos tekee vähänkin väärin, niin sitten tulee niin kuin sanomista. Ja toi on vähän kuin, niin kuin lihapullia pyörittelisi. Hauskaa puuhaa. Ja tässä kanssa sitten niin kuin just osallistutaan tähän paikallisen yhteisen toimintaan ja tuodaan heille rahaa tätä kautta, kun ostetaan näitä kursseja. Sitten meillä on museo siinä Vaalaajan kylässä kanssa, mitä me siivotaan aina kauden alussa ja sitten viedään turisteja sitten sinne kierrokselle, että tosiaan tätä kautta voidaan, meillä on sellainen kolehti siellä ja sitten kerätään rahaa myös tätä projektia varten, että pystytään sitten uudistamaan välineistöä ja siellä on kaiken näköistä niin kuin delfiinin luurangosta aina kilpikonnan niin kuin tämmöisiä kuorimattomattimia poikasia, jotka on säilytty sitten semmoisessa nesteessä, mikä sitten niin kuin pitkäkestoisesti on mielenkiintoinen kyllä, paljon tietoa ja Barry on yleensä kanssa siellä kertomassa, just siellä on meriruohalla kanssa oma osasto, ja hän kertoo sitten tästä. Sitten Turtle Talkit on tosi suosittuja ainakin, mitä toivottavasti nyt ihmiset niin kuin lähtisivät reissuun taas ja tulisivat tuonne resortille kanssa. Tämä kerää aina kun meillä on näitä, vähintään kerran viikossa, niin kerää kyllä niin kuin paikallisilta niin kuin muiltakin resortilta porukkaa tuohon kuuntelemaan. Ja lapsetkin on kiinnostuneet. Meillä oli tuossa silloin, kun oli viimeksi siellä, niin oli tämmöinen saksalainen pikkutyttö, ja sitten sattui olla saksalainen vapaaehtoinen, joka sitten pystyi kommunikoimaan tämän tytön kanssa. Ja oli tosi, vietti varmaan tunnin siinä ja höpötellessä. Tsunamilla oli tietysti myös vähän vaikutusta siinä, että tuossa on niin kuin vanha kuva silloin vuodelta 2004, ennen kuin se aalto iski, ja sitten oli aika karun näköinen toi aalto, kun se tulee. Ja tosiaan tuossa ylempänä on se Pakchok-kylä, mikä sitten tuhoutui, ja sitä rakennettiin niin kuin tilalle toi Vaalaajan, mikä on vähän ehkä modernimpi nykyisin. Ja ikävä kyllä sitten tosiaan kaikki asukkaat ei ole palannut sinne Vaalaajan kylään, vaan koska ne ei ole sitten niin kuin tykännyt näistä valkoisista geneerisistä taloista, vaan on jäänyt sitten mantereelle asumaan suurin osa pysyvästi. Kiitoksia. Jos on jotain kysyttävää, niin voidaan varmaan sitten sen jälkeen, kun tästä on seuraava puhuja, niin voidaan vielä sitten, jos aikaa jää. Niin. Mahtavaa, kiitos paljon Timo. Tuli kyllä semmoinen olo, että vitsi, nyt pitäisi lähteä reissuun. Ja mielenkiinnolla odotankin, että mitä Natalia kommentoi Timon esityksen jälkeen, kun tuntee Thaimaata hyvin, joten annetaankin puheenvuoro Natalialle ja saat käyttää loput minuutit. Meillä on vielä 9 minuuttia jäljellä. Ole hyvä. Joo, kiitoksia. Mä kyllä isosti yllätyin siihen Timon esitykseen, että monet asiat itse myöskin en tiedä. Että tietysti tekemällä tietää enemmän ja sisäistä asiaa paljon paremmin. Ja se, mitä sä kertoisit asiat, niin se on ihan omasta kokemuksesta, ei mistä niin kuin tavallaan tunteella kertoo sen asia, että se saa tosi hyvin niin kuin, se mukaan, että haluaa sinne niin kuin tavallaan mukaan, että vaikka se on tosi, todella niin kuin asiat tosi perus,
mutta se on tosi eksoottinen, että kun saat niin kuin tavallaan kuulla sen siltä henkilöltä, joka oikeasti kokenut ja tehnyt sen niin kuin asian eteen, niin on ollut siellä. Ja kiitos paljon, kun jaat niitä tietoja ja sain lisää tietoja noistakin. Ja osaan sitten vähän kertoa myöskin, miten vapaaehtoinen työ tuolla ekomatka tekee. Tällä pääsee tosi hyvin niin kuin kiinni sisäistämään. Kiitoksia. Ja lähdetään siihen, että kuka mä oon ja niin poispäin. Näkeekö tämä esityksen varmasti? Joo. Näkee. Joo, ensinnäkin haluaisin antaa kredit tälle Marjalle. Kiitos paljon, kun kutsui tähän. Ja kiitos paljon, kun saisin tuntia lisää. Muutama ihmisiä tässä on mukana. Niin. Kiitos paljon. Ja sitten lähdetään siihen, että me ollaan tietysti, mun firman nimi on Holiday Story. Tuossa on meidän logo ja väritkin näkyy ihan vaalean punaisen ja tuossa mä oon esityksessä. Ja tutustuin Mariaan sellaisen kuin BNI-ryhmästä, josta niin kuin tavattiin vuonna 2019 siellä Suomessa oikein paikan päällä, kuten näette tätä kuvan äskeisestä. Niin ihan henkilönä on tavattu ja sekä sen jälkeen puhelimessa ja Zoomissa sitten nähtiin aika useasti monessa niin kuin tilanteissa. Ja kuka mä oon? Nimeltään on Nattaja tai Nätti, voi kutsua lempinimi. Yleensä thaimalaisilla on jonkunlainen lempinimi, varmasti Timokin tietää, kun on ollut paljon Thaimaassa. Ja mä oon thaimalainen syntyperän ja on tietysti suomalainen myöskin, on saatu kansalaisuus. Asuin Suomessa vuonna 1994 lähtien, opiskelin silloin yläaste Himangalla. Siellä, jos te tiedätte, Kalajoki, Kokkola, sinne päin se on pieni kylää. Ja koulutukseni on Vaasan ammattikorkeakoulun kansainvälistä kauppaa, eli tradenomi. Mä hain äsken, tai siis pari kuukautta sitten yli tota AMK, toivottavasti pääsen mukaan, kun on online opiskeluun, niin siihen pääsen hyvin. Ja sitten opiskelun ohjella työharjoittelun kautta pääsen Wärtsilälle, ja olin siellä 7 vuotta, niin monissa tehtävissä tietenkin. Ja viimeiset vuodet niin pääsen tosi paljon matkustelemaan niin kuin Aasian maihin ja mietin siihen, että pitäisikö mun päästä niin kuin lämpimäiseen paikkaan. Ja tulin tänne Phukettiin, olin aluksi opas niin kuin aurinkomatkoille ja sitten perustin omaa matkatoimistoa. Henkilökohtaisesti olen hyvin iloinen, ystävällinen ja töissä olen hyvin vastuullinen ja proaktiivinen monissa asioissa. Tällaisen minä olen ja matkatoimisto sijaitsee Phukettissa. Ne päävastuualue tai miten fokusoidaan se Phuket Krabi ja Phanga tai Khao Lak. Tietysti Phanga. Mä laitoin sulusta Khao Lak, koska mä en tiedä, kun monet ei tiedä, missä on Phanga, mutta kaikki tietää, missä on Khao Lak, niin mä laitan siihen. Ja kokemukselta, että tietysti yli 10 vuotta, me ollaan hyvin luotettavia niin kuin firma siinä mielessä, että jos jotain pieleen olla vastuussa siinä, että pidetään turvallisuus ja luotettavuus ja meidän tehtävissä. Ja miten me uskotaan, niin tämä ei ole niin kuin pelkästään matkustaminen, vaan se on se ikimuistoja, mitä muistamme ikuisesti. Varmasti kaikki tulee huomaamaan koronan aikana, että muistele niin kuin hyviä asioita tai huonoja asioita, mitä on tapahtunut aikaisin matkan aikana. Että välillä se ei ole niin kuin pelkästään mikä retki, tai onko se hyvä, onko se lyksys vai onko se perus. Se on todellakin vaikuttaa tosi paljon, kenen kanssa olet ja kenen kanssa tulet tutustumaan uusia ihmisiä, uusia erilaisia. Niin kuin, tämä tulee niin kuin ikuinen muisto niin kuin monelle ihmiselle. Tämä on meidän, miten me uskomme. Ja miten me palvelumme tai palvelumme on niin kuin tavallaan yksityisen retki. Esimerkiksi jos tulee perhe, 1, 20, 20, 30, haluaa yksityisen, niin me voidaan räätälöidä järjestää. Sitten meillä on laaja valikoima päiväretket, jonka nykypäivänä on tietysti Chabla-standardi mukana kaikki meidän retkeissä. Ja sitten järjestämme loman paketti, kuljetushotellit, kaikki tämä sisältyy. Se riippuu tietysti, mitä asiakas haluaa ja toivoo. Meillä on myöskin kuljetukset ja meillä on taksi, minibussi ja sitten iso bussi tarvittaessa. Ja hotellivaraukset esimerkiksi 3 tähden, 4 tähden tai tämmöistä, tai lyksysvilloja, niin sitäkin löytyy, että asiakkaan toivomuksen mukaan. Sitten lentolippujen varaus. Useimmiten, jos ihmiset tulee niin Suomesta,
tietenkin suosittelemme, että ostatte sieltä paikan päältä, että jos ostamme meiltä, niin sitten hintaeroa tai muutoksen siinä voi olla, että aina me neuvomme asiakkaita niin parhaamman mukaan, että emme haluta, että otetaan asiakkaita sisään, vai hyviä neuvoja annetaan asiakkaillemme. Ja sitten tämä, mikä hyvin myyty, meillä on sinne yksityinen speedboat ja katamaran näitä, on hyvin myyty, että kaikki haluaa niin tavallaan omaa aikaa ja viettää oma perheen kanssa ja saaristossa ja näissä. Hintoja riippuu tietysti laatu ja mihin menee ja monta henkilöä, mitä siitä sisältyy. Että ei ole niin kuin mahdollista kaikista paljon, kuten kaikki huomaat. Niin kuin tuossa kuvassa nimeltään Amanda, joka istuu siinä edessä, tulivat minulle käymään tosi monta kertaa. Silloin Amanda oli tosi pieni ja nyt Amanda on tuon kuvan näköinen tosi iso tyttö, että tulivat perheen kanssa aika monesti minun kautta. Että tuo kuva on otettu 2019 ennen koronaa, että se viimeisen, miten ollaan nähty, ja ne tulivat aina uudelleen ja uudelleen meidän kautta. Sitten miksi juuri me, meillä on aika järjestö hyvin joustava ohjelma, ei mitään niin kuin pistettu kaikkia, että pakko nähdä päivän aikana, vaan niin kuin rauhallinen ja hyvin joustava. Sitä voi muunnella sään mukaan ja sen niin kuin tilanteen mukaan. Ja meidän ohjelma on selkeä ja sen ohjelman mukaista niin sitten niin kuin tavallaan pystytään niin kuin asiakas olla mukana suunnittelemassa. Tuote ja palvelu, mikä on sovittu, tietenkin en voi luvata, että onko huomenna sadetta vai ei, sitä en voi kyllä luvata, eikä voi vaikuttaa, että, mutta kaikki muut kyllä pitää paikansa, täytyy sanoa. Okei, tässä mekin ollaan, tässä yhteystiedot ja kiitos, kun sain sinulle mukana tässä Ekomatkan ryhmässä ja ehkä sitten yhteistyö jatkossa. Kiitos. Kysymyksiä, kommenttia, esityksestä tai muu vastaava? Kiitos paljon. Oli mielenkiintoista kuulla. Kiitos Natalia paljon, kun tulit tänne. Kerro nyt lopuksi vielä, että sähän olet auttanut jo ekomatkaajien asiakkaita, että tämähän on jo käynnissä tämä yhteistyö, niin hehän on ollut ihan tyytyväisiä ja ainakin kuljetuksia on heille järjestetty. Kyllä, joo. Ja menin itse katsomaan asiakkaita ja hotellilta ja juttelin hänen kanssaan, kun hän tuli ihan yksin siinä. Hän oli ihan tyytyväinen ja samalla hän jopa pyysi lisää palvelua minulta, että onko miten suosittelevaa niitä retkejä siinä sitten jatkossa. Joo. Mahtavaa. Kiitos paljon kaikille, kun tulitte tähän matkailtaan. Meillä loppuu nyt aika. Joten järjestetään sitten tulevaisuudessa uusi matkailta ja tämä oli tällä erää tämä Thaimaan matkailta. Kiitos kaikille ja toivottavasti nähdään joku päivä Thaimaassa. Moikka! Moikka!